Tervetuloa videon pariin. Tänään tosiaan me ollaan Cliffa ja Jennin kanssa just herätty. Siis mikä toi äsken oli? Erittäin hyvä huomenta, kello on 7. Harvoin mua jännittää heti aamut kun mä herään, mutta nyt mua jännittää. Huh, mikä päivä tulos. Me lähdetään hyppää tänään laskuvarjohyppyä. Sarska käy hakemaan messiä. Goblin, El Goblin. On saavuttu niin sanotusti paikalle. Aika on jännittää Arska. No ei vitsissä. Arska ei puhunut mistään muusta, kun matka jännittää niin paljon. Juu, Arska, hyppy tapahtuu sillä tavalla, että kyytiläinen laittaa roikkuun lentokoneesta siitä ulos ja me jäädään itse istuun siihen reunalle. On se helppo. Hormikunnas. On. Onko se helppoa? Vai en mä muista pitää tehdä. Joo, me lähdetään nyt Ilun kanssa hyppää aikana. Heitä toi haalari tossa ihan aikana päällä. No, kai täällä kehtaa hyppää. On kyllä Dressmannin puku. Ykköset päällä. Mä laitan nyt nää vaatteet päälle, paljaat. Ja kohta lähdetään Ilonkaan työstään ekaa hyppyä. Cliff of World lippis. Basu, no. Minne sä meet ton kanssa? Hyppää laskuvarjohyppyä. Et sä nyt tällä hyppää hyvänen aika. Miksen? No, eiks tolla voi hyppää? Äijä, kunnon varjo. No, mitä? Mut mä sain sen just. Mä voitin peli, mä sain sen. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Mä en jotenkään tajuu, ei siinkään me jännitä. Sit me lähetään vaan, mä katon niitä pilviä, se oli siis niin. Mä en kyllä ollut tässä maailmassa siinä vaiheessa, voin sen sanoa. Sit kun piti alkaa Sebe, piti alkaa ite ohjaa näitä, niin mun tuli se eilinen video. Mä menen, että vittu tälleen. Mä olin huhhu. Sebe. Mikä fiilis? No siis, mä sanon näin, että kaikki peliä kotiputaa lujaa ja arska on. Mä tultiin supiin, mä laitan ton juoman tohon. Se on hyvä siin. Nyt ollaan tultu takas kämpille. Mulla on ollut tosiaan 3 asti varmaan akku ja kello on nyt joku melkein 7. Ja tänään olisi vielä Ilun, tai pitäis mennä katsoa Aston Killan futispeliä. Siellä pelaa tänään Jare ja Villekanen, jos joku tietää, eli JVG, se on suomalainen bändi. Täällä on hullu meno. Peli oli 2-0 Gillalle, mutta sitten se oli yhtäkkiä 2-2, mutta nyt se on 3-2. Ilu teki. No ai jaa, et teki. 12 vähän matkaa vielä, mutta tekikö? Sieltä tulee meidän Jango. Okei. Nyt editoimaan ja... Lähetään kämmille meidän Jango. Let's get it. Tänään on maanantai, uusi viikko, uudet kueet. Metsä on ollut nyt lauantaista asti. Mäntsälässä piti hoitaa pari juttua tossa. Ja nyt mä kävin äsken parturissa. Ja nyt mä oon menossa moikkaa Frendiin töihin, koska se on siellä. Koska mulla ei ole mitään muutakaan tekemistä, mä saan tuolla keskustassa.
Ja tota noin, niin sitten tänään, en tiedä mitä me tehdään friendien kanssa, mutta eilen me käytiin minigolfaa, pelaa korista ja mitä muut me käytiin tekemään. Jotain me tehtiin vielä, mä en muista mitä. Mut mä en kuvannut niistä mitään, koska mä en tiedä miksi mä oon idiootti. Mut katsotaan mitä tänään keksitään. Koitti mennä piiloon, kattokaa. Missä? Jäi. Okei, no ei sit, no mä lähden mennä sit. Hei, onks teillä myydät noit? Mä Nike kenkä. Minkälaista? Valkosta? Ja mä lähden mennä, ne oli kiva nähdä. Käytiin äsken pelaa tennistä vähän ja nyt mennään ottaa crossbar challenge 50 eurosta ja tota noin niin joo. Rajaa nyt näitten kahden kenkien välistä ja sama mistä kohtaa. Ja nyt alkaa 5 vetoa. 1. Jos menee yli niin sä juokset taakseen. Kiitos! Mitä? Ai. Osuu! Let's go! Hatki kuolema. Ja helppo voittaja, 50 tänne. Niin kuin te näitte, mä annan saumaan 4-aikaisotteli feikkejä. Tästä mä näytän 3. putkea. Tää on todista. Mä en yrittänyt 4 ekalla vedolla edes. 3 putkea ja 4 ekalla feikkejä. Siis kello on 15.01 ja me ollaan Tikkurilassa Iidan kaa kuvaamassa TikTokia. Ja me kuvattiin nyt mun kanaa, eikö mun TikTokia yks video. Ja nyt me kuvataan vissiin vielä Iidan TikTokia joku. Heippa Kaiku. Meitsi on nyt tullut takas stadiin ja me oltiin eilen friendien kanssa pelaa lentopalloa. Mä en siitä vissiin kuvannut mitään. Mutta oli ihan sika hauskaa, oltiin aika kauan pelaamassa jopa siellä. Ja tota noin, niin tässä vaiheessa tilaa mun kanava. Tarkoituksena olisi tän vuoden loppuun mennessä saada 100K täyteen. Mä en tiedä, onko se mahdollista. Me tarvitaan joku 17 000 tilaajaa 4 kuukauteen. Se on ihan tehtävissä mun mielestä. Mä tiedän, että pystytte auttamaan siinä. Tykkää tästä videosta, jos tykkäät mun tällaisesta sisällöstä. Ja mä aloin nyt editoimaan teille tätä videoa. Kiitos, kun katsoit tämän. Nähdään seuraavassa videossa. Se olisi mun puolesta. Moro!